radikaalin rauhan ristiriita. Siellä on vasemmalla yleisöstä oikealla Aini Linjakumpu, Lapin yliopistosta dosentti. Ehkä sitten osallistujat kertoo itsestään sen esityksensä alkupuheenvuoronsa yhteydessä. Sitten meidän italialainen etätoimitusta minun tässä herra Lorenzo Battisti Italiasta ja hänen tulkkinsa Iiro Germi. Ja siinä keskellä SKP:n puheenjohtaja J.P. Väisänen, noin Liisa Taskinen, rauhan solidaarisuustyön aktivisti kauan aikaa, Leppä Työnäni, terveyskeskuslääkäri Kotkassa. Ja oma rauhanliikekokemukset on ennen kaikkea tuossa 80-luvulla, kun osat oli suuret rauhanmarssit. Ihan kun aika spontaanistikin ihmiset vaan tuli. Silloin oli laajan rintaman rauhan, joita tehtiin. Oli paljon erilaisia ihmisiä, järjestöjä ja yksittäisiä ihmisiä. Ainakin meillä Kotkassa oli myöskin ihmisiä, oli pappi, mukana osallistumassa rauhan kulkujen talkoissa, maailmassa banderolia ja sumuntatermistä. Omina itselleen kylläkin. Ja muista enää tarkasti, että oliko aivan virallisesti myöskin kirkon ja seurakunnan edustajina. Tällä hetkellähän tuntuu siltä, että sodan uhkaa meillä ainakin niin kuin mainostetaan ja uhkakuvia luodaan, että onko sodan uhka todellisempi taas on pitkästä aikaa. Siitä ehkä voidaan sitten keskustella, mutta tästä joka tapauksessa rauhaliikkeelle joka tapauksessa päätettä laajalle yhteisrintamalle ja siinä, ja siitä on haastetta. Siinä on haastetta oman näkemykseni mukaan, mutta jos olet hyvä linja, kun pitemmittä puhetta, ryhdytään asiaan. Mikki on siinä päällä, että sitten pikkusen niitä täytyy siirrellä. Sitten kun yleisöllä on kommentteja, niin me sitten juoksutaan tätä mikkiä tuolla. Ja saamme valoakin jossain vaiheessa. Joo, hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos tosiaan kutsusta tähän jännittävään tilaisuuteen. Mä oon itse politiikan tutkija Lapin yliopistosta. Erittäin huonosti puoluepoliittisesti niin kuin aktiivinen, eli kävin passiivinen, mutta mä yritän tehdä tätä yhteiskunnallista osuutta niin sitten tutkimuksen kautta. Eli mä oon tutkinut politiikkaa ja uskontoa eri muodoissaan viimeiset parikymmentä vuotta suurin piirtein. Pääosin islamia noin tuossa urani alkuvaiheessa ja sitten myöhemmin itse 10 vuotta ehkä enemmän sitten kristillisiä liikkeitä, kotoista vestadiolaista liikettä, Jehovan todistajia, amisseja ja niin edelleen. Ja aika monesta perspektiivistä olen yrittänyt ymmärtää näitä liikkeitä. Kun me mietitään, ja tänään mä mun otsikolla on sodan ja rauhan uskonnot. Kun me mietitään uskontoa ja uskonnollisuutta ylipäänsä, niin Suomi on aikamoinen poikkeus siinä kokonaisuudessa. Eli noin globaalissa mittakaavassa Suomi ja muut Pohjoismaat on hyvin tämmöisiä sekulaareja maallisia maita. Eli ihmiset kuuluvat kyllä kirkkoon, mutta tavallaan se hengellisyys, mitä ihmisillä on hyvin alhainen. Ja sitä on tutkittu vuosikymmeniä ajan, ja se on hyvin selvästi olemassa oleva trendi. Globaalisti ajateltuna tämä hengellisyys on melkein missä tahansa muualla maapallolla suuremmin kuin Suomessa ja Pohjoismaissa. Me ollaan tämmöisiä hengellisiä asioiden kanssa niin kuin aika omalla niin kuin planeetalla. Mutta uskonnot on
viimeisen 10-15 vuoden aikana se läsnäolo on tullut taas jotenkin ilmeisemmäksi. Ja siinä on tietysti ollut taustana se, että uskonnolliset asiat on alkaneet näyttäytyä ongelmina. Ja ehkä se suurin syy on islamiin ja islamilaisiin terrorismiin liittyvät tapahtumat, keskustelut ja kaikki, mitä sen ympärillä on tapahtunut ylipäänsä. Ehkä se on suuri asia, miksi uskonnon asiat ovat tulleet läsnä tähän meidänkin suomalaiseen maailmaan. Mutta sitten nämä uskonnot on myös muuten olemassa ja yhä enemmän läsnä tässä meikäläisessäkin kokemusmaailmassa ehkä tämmöisen tietynlaisen konservatismin nousun takia. Eli maailmalla yksi semmoinen iso trendi, mä en tiedä, oletteko huomannut tai ajatelleet, on tällainen niin kuin karismaattisen kristillisyyden leviäminen. Eli erityisesti helluntailiikkeen ja muuten karismaattisten liikkeiden leviäminen Afrikkaan, Aasiaan, lattareille jo aikaisemmin. Mutta se on yksi semmoinen niin kuin iso trendi, josta itse asiassa on pikkasen huolestunut, koska se on hyvin, hyvin konservatiivista luonteelta. Toki meillä tässä omassa suomalaisessa keskustelussa on sitten nämä omat uskonnolliset ongelmat, jossa ehkä suurinta roolia on näytellyt lestadiolainen herätysliike, Jehovan todistajat ja sitten jotkut muutkin liikkeet omalta osaltaan. Eli tavallaan se keskustelu, mitä me ollaan käyty, se on aika semmoista ongelmalähtöistä. Mutta tänään mä yritän sitten katsoa näitä uskontoja vähän jostain toisesta perspektiivistä. Eli miten uskonnoilla, onko niillä jotain annettavaa rauhan kysymysten suhteen? Eli pystytäänkö uskonnoilla tekemään sitten jotain hyvääkin? Ja onko siellä tehty? Mitä ne mahdollisuudet voisi olla? Siellä tietysti heti tulee tämmöisiä vastaväitteitä, ehkä mieleen, että vaikka islamiin liittyy, että no, islam on aina väkivaltainen tai uskonnot aina sitä käytetään jotenkin hankalasti politiikassa hyväksi ja niin edelleen. Joo, on se ehkä niinkin, mutta se ei ole ehkä ihan niin yksinkertaisesti se asia. Eli uskonnot, ne on niin moninaisia kokonaisuuksia, että ne taipuu ihan kaikkeen, mitä me halutaan. Eli jos sitä halutaan saada väkivallan välikappale, se onnistuu oikein hienosti kaikkien uskontojen suhteen. Kaikki uskonnot on siinä aika niin kuin samalla viivalla, jotkut vähän enemmän, jotkut ehkä vähän vähemmän, mutta kaikissa on väkivallan mahdollisuus. Ja se riippuu siitä, että miten sitä halutaan nähdä, miten sitä halutaan tulkita, miten sitä halutaan tavallaan vaikuttaa siihen elämän, politiikan, yhteiskunnan tarpeisiin. Siitä tulee sitten se, mitä se uskonto käytännössä on. Mutta sinänsä uskonnot ei ole hyviä tai pahoja. Se on se, että miten se konkretisoituu tässä elämän suhteen. Eli mitä näitä erilaisia mahdollisuuksia voisi olla uskonnoilla rauhan ja konfliktin ehkäisyillä ja tämän tyyppistä asioiden suhteen? Ensimmäinen ulottuvuus on tällainen, että ollaan irrallisia yhteiskunnasta ja samalla irrallisia myös sodasta ja konflikteista. Eli vältetään kaikenlaista osallisuutta yhteiskunnallisista asioista, politiikasta ja niin edelleen. Jehovan todistajat on tässä meille ehkä semmoinen läheisin esimerkki. Eli tiedätte varmaan hyvin, että Jehovan todistajat eikä armeijaa, mutta myös se, että Jehovan todistajat ei sitten osallistu myöskään sotiin. Eli toisen maailmansodan aikana, ensimmäisen maailmansodan aikana tämä kysymys oli niin kuin aktiivinen monessa maassa. Eli Jehovan todistajat hyvin selvästi eivät osallistu sotatoimiin eikä muihinkaan sotaan liittyviin asioihin. Eli he ovat sitten vankilassa tai riippuen maasta, mikä se kohtalo on. Jossakin se voi olla vielä karumpi se kohtalo. Eli Jehovan todistajilla on se ajatus, että kaikki kansakunnat on yhdessä yhteistä, niin silloin se tavallaan se sotiminen näiden välillä on mahdotonta. Eli tämä on yksi esimerkki, että ollaan erossa yhteiskunnasta ja myös sodista. Se on tavallaan semmoista
tietynlaista rauhantyötä, ollut mikään aika passiivista, jolloin todistajat ei tee mitenkään aktiivisesti rauhantyöt. Eli ne tavallaan passiivisesti toimii tämän asian suhteen. No, jehovan todistajat tämmöisenä malliesimerkkinä voisi noin muuten ottaa, koska heillä on niin paljon muita ongelmia, miten he toimii omien jäsentensä suhteen, että niistä voisi puhua sitten toisen luennon, mutta tässä suhteessa ne on aika kiinnostavia tämän rauhan-asian suhteen. Mutta sitten toisen tyyppinen rauhan ja uskonnon välinen niin kuin kohtaamispinta on rauhantyö uskontokuntien välillä. Eli isojen uskontokuntien, kristinuskon, islamin, hindulaisuuden, buddhalaisuuden, juutalaisuuden välillä. Eli tämä on sellainen niin kuin eri luonteinen toiminnan alue. Eli uskontokunnat toimii jollakin tavalla eri foorumeilla aktiivisesti rauhan eteen, konfliktien ehkäisyssä ja edelleen. Tässä yksi tällainen isoinen merkittävin organisaatio tai yhteisö on Religions for Peace, eli se on iso kansainvälinen tämmöinen koaliitio. Toimii yli 90 maassa, perustettu vuonna 1970, eli kylmän sodan kylminä vuosina. Eli se on sellainen iso organisaatio, jossa tapahtuu paljon juurikin tästä uskontojenvälisessä yhteistyössä, uskontojenvälisen dialogin alueella, mutta sitten myös niin kuin konkreettisesti konfliktien jälkihoidossa, jossain määrin myös konfliktien ehkäisyssä. Ja monissa sille, jotka ihan täällä niin kuin, asioissa, jotka liittyvät suoraan sotiin tai erityisesti sotien jälkeiseen jälkihoitoon. Tämä kyseinen, tuonne laitoinkin näköjään tuo Pentikäinen, Antti Pentikäinen, jos tiedätte tämän ihmisen, muistatte, hän oli muuten vuosi sitten New Yorkissa toimimassa, hän oli nimenomaan tämän organisaation leivissä. Eli se oli myös tämmöinen niin kuin, aika vahva yhteys silloin myös suomalaisiin. Ja kirkon ulkomaan apu, joka on luterilaisen kirkon iso rauhantyötä, kehitysyhteistyötä tekevä organisaatio myös toimii tässä kontekstissa. Siinä tällainen toimintatapa on toisaalta semmoista symbolista, eli yritetään toimia uskontokuntien tasolla. Siinä on paljon tämmöistä julkilausumatasoa ja toiveajattelutasoa ja niin edelleen, mutta siellä on paljon tapahtuu sellaista konkreettista myös. Eli se on niin kuin yksi semmoinen iso merkittävä esimerkki tähän rauhantyöhön liittyen. Toisen tyyppinen esimerkki on sitten tällainen niin kuin ruohonjuuritason toiminta uskontokuntien piirissä. Eli olemassa tällaisia niin sanottuja eri puolilla maapalloa, ehkä erityisesti, no en tiedä, Pohjois-Amerikka ehkä erityisesti. Eli se on sellaista, ei niinkään uskontokuntia, niin kuin kokonaisia uskontokuntia, vaan niin kuin uskontokuntien sisällä, kristinuskon sisällä erityisesti tämmöinen pienempien liikkeiden toimintatapa, joka esimerkiksi mennoniitat, jos tiedätte tällaisen ryhmän, eli mennoniitat ja amissit on tämmöinen vähän niin kuin serkuksia näissä uskonnollisessa sukupuussa, anabaptisteja eurooppalaisissa syntyisinä, niin heillä on siinä teologisessa ytimessä on tämä rauhantyön idea. Eli se on myös semmoinen aika omanlainen ja erityinen tapa tehdä rauhantyötä. Eli se jotenkin sen, niin kuin, sitä pidetään tärkeänä. Kaikilla uskonnollisella liikkeellä on joku semmoinen niin kuin oma tärkeä juttunsa, mitä he korostaa. Niin, muun muassa näillä mennoniiteillä ja muilla rauhan kirkoilla on se idea, että teidän pitää aktiivisesti toimia rauhan puolesta, ja tämä on heidän se keskeinen tapa, millä sitä omaa hengellisyyttä sitten toteuttaa. Heillä on myös hyvin monenlaista toimintaa. Se voi olla just näistä kriisiapua konfliktien tai katastrofien jälkeen. No, monenlaista sovittelutyötä.
ehkä myös kriisialueilla, mutta sitten myös ihan myös niin kuin ihmisten kesken. Eli he yrittää niin kuin konkreettisesti toimia sovittelutoiminnassa hyvin ehkä pienimuotoisesti, joskus vähän sitten laajamittaisemminkin. Ei välttämättä kovin valtavaa semmoista uskonnollista perspektiiviä siinä itse toiminnassa, sitten kun toimitaan ihmisten kanssa tai toimitaan tietyissä tilanteissa. Eli nuo on sellaisia, mitä on konkreettisesti olemassa. Mutta sitten tämmöinen toiveajatteluosio, mikä mulla on, olisi sellainen, kun nämä uskonnolliset liikkeet, ne tekee paljon hyvää ja on hyviä monella tavalla, mutta ne tekee paljon pahaa myös niille omille jäsenilleen. Ja sitten esimerkiksi Jehovan-todistajien piirissä on todettu, kuten myös katolisen kirkon, monen muunkin uskonnollisen liikkeen piirissä on todettu laajoja lasten hyväksikäyttötapauksia, niin kuin hyvin tiedätte. Vanhoillisilla lestadiolaisilla on ollut niin sanottu hoitokokousten aikaisemmin hyvin tämmöinen traumaattinen ja hankala ajanjakso. Ja monilla muilla tämmöisillä tiukilla liikkeillä, niillä on monia käytäntöjä tapahtumaketjuja, joissa ne on tehneet pahaa toinen toisilleen. Niin niiden suhteen olen miettinyt joskus julkisuudessakin esittänyt, että näitä hankalia asioita pitäisi alkaa setvimään tällaisten tavallaan niin kuin totuuskomiteoiden avulla, lainausmerkeissä toinen totuuskomiteat. Eli setvittäisi niitä asioita ja yritettäisiin niin kuin sitä omaa uskonnollista ydintä tervehdyttää. Ja siinä mä näkisin niin kuin ison mahdollisuuden, joka sitten saisi näitä ongelmallisia uskonnollisia käytäntöjä vähennettyä, ja se olisi niin kuin omanlaista rauhantyötä. Aika kaukana ollaan siitä. Sitten toinen tämmöinen toiveajatteluelementti on tällainen vastuun kantaminen oman ryhmän ihmisten tekemisistä, hankalasti sanottuna. Eli kun mietitään erityisesti ehkä islamia, islamin piirissä sattuneita terroritekoja ja muita ei niin toivottavia tekoja, mutta myös muita, äärihindulaisuutta, ääribuddhalaisuutta on olemassa ja niin edelleen. Eli että kuka niistä, miten sitä vastuuta kannetaan? Eli mä en kannata sitä, että olisi tämmöinen kollektiivisen vastuuajatus, että kun joku muslimi tekee terroriteon täällä, niin kaikkien muiden muslimien pitäisi kokea sitä erityistä vastuuta. Mä en näe sitä kauhean järkevänä asiana, eikä se ei ole niin kuin, se ei ole kohtuullista eikä mielekästä. Mutta se, mitä mä toivoisin näkeväni yhä enemmän, yhä selkeämmin, yhä eksplisiittisemmin, olisi se, että erilaiset uskonnolliset toimijat, uskonnolliset johtajat, uskonnolliset yhdyskunnat, ne joilla on sitä puhevaltaa, olisivat kuitenkin aktiivisempia siinä tuomitsemisessa, esimerkiksi terroriskien tuomitsemisessa tai väkivallan tuomitsemisessa. Eli toimisivat aktiivisesti sen suhteen ja sanoisivat, että tämä toimintatapa ei nyt ole oikein tämä meidän uskonnollisen järjestelmä eikä teologian eikä ideologian mukaista, vaan tällaiset ja tällaiset toimintatavat. Sitä on tietysti tapahtunut jonkin verran, mutta mä jotenkin näen, että se on aika semmoista kainomielistä ollut. Suomalaisetkin yhdyskunnat ovat olleet kommentoimassa ja väliin tuomitsemassakin näitä iskuja Suomessa tai muualla, mutta niin, en tiedä, toivoisin vähän täsmällisempää, eksplisiittisempää toimintatapaa sen suhteen. Ja sitten vielä viimeisenä ulottuvuutena, miten uskonnot voisi tehdä rauhantyötä, on se, että uskonnot pidettäisiin kerta kaikkiaan erossa politiikasta. Eli uskontoja ei pidä sotkea kaikkeen, eikä sitä pidä sotkea esimerkiksi vaikka aina oikein vaikkapa tämmöiseen muslimien tekemiin terrori-iskuihin tai väkivaltaan. Niitä asioita pitäisi
jotenkin välillä osaat katsoa myös muista näkökulmista kuin se uskonnon näkökulmista. Eli muslimin taustaisten ihmisten elämää ei pitäisi hengellistä. Eli niitä ei pitäisi niin kuin koko ajan katsoa, että jos on ihminen, jonka vanhemmat ovat muslimeja, että hänessä koko elämä sitten määrittyy sen islamin kautta. Koska oletettavasti me mennään siinä kaalassa enemmän tai vähemmän metsää. Joskus se voi pitää paikkansa, mutta monesti voi tulla, että se ei pidä paikkansa. Eli sitä uskontoa, uskonnollista elementtiä ei pitäisi välttämättä sotkea kaikkiin paikkoihin, mihin se tuntuisi ehkä noin intuitiivisesti sopiva. Ja siinä myös se, että uskonnollisille toimijoille, esimerkiksi uskonnollisille yhdyskunnille, uskonnollisille oppineille, ei pitäisi antaa välttämättä. Äsken mä olin vaatimassa, että ne pitää puhua tietystä asioista, mutta nyt mä sanon toisella kädellä, että niille ei pitäisi antaa liikaa sananvaltaa. Eli ei pitäisi antaa liikaa sananvaltaa uskonnollisten yhteisöjen johtajille tavallisten muslimitaustaisten ihmisten elämästä. Koska silloin me helposti hengellistetään ne ihmiset, ne, jotka puhuvat, saattaa jostain hyvin tällaista konservatiivista uskonnollista näkemystä. Ja me saatetaan kuulla asioita, jotka eivät oikein pidä suhteessa niiden, heidän edustamiensa ihmisten elämään. Eli tuossakin tosiaan pitäisi joskus, että uskonto pidetään poissa politiikasta ja yhteiskunnasta. Eli summa summarum, monenlaisia asioita tapahtuu uskonnollisten yhteisöjen, uskontokuntien, uskonnollisten liikkeiden piirissä suhteessa rauhaan. Jossakin sitä tapahtuu, niin kuin, ne tulokset on, saattaa olla jopa hyviä. Me ei niistä hirveästi tiedetä, me ei niistä hirveästi puhuta. Meillä on Suomessa tällä hetkellä ainakin tämä ongelmakeskeinen puhetapa läsnä. Mutta se on sellainen, että jotenkin itse ajattelisin, että pitäisi ottaa se hyöty irti. Eli uskonnolliset toimijat, jos ne haluaa toimia rauhan puolesta, niin sitten pitäisi olla jotenkin avoin siihen suhteen, sen suhteen, että no, pyritään keksimään niitä tapoja, miten he voivat olla hyödyllisiä tämän asian suhteen. Eli jotenkin antaisin vähän niitä mahdollisuuksia. Eli sitä potentiaalia ei välttämättä ole käytetty missään nimessä vielä liiaksi. Mutta samalla tosiaan sanoisin, että ei ehkä joka paikkaan sitä uskontoa ole syytä sekoittaa. Tämä meidän paneeliotsikossa taisi olla myös populismi mukana. Siitä mä en ole erityisesti mitään laittanut, mutta näiden asioiden suhteen uskonto, politiikka, niin populismi on yleensä tarkoittaa asioiden vulgarisointia, yksinkertaistamista, tyhmentämistä. Eli se populismi on tässäkin asiassa aika hankala, mutta ehkä minä keskustelussa puhutaan siitä kohtuullisesta tarkemmin. Opetan nyt oman osuuden tähän. Kiitos. Kiitos paljon.